Karjalan vuoden 2022 parhaat etnokulttuurikeskukset ja kulttuuriperintöjärjestöt palkittiin Petroskuissa. Mitkä laitokset tulivat parhaiksi, kerromme seuraavassa jutussa. Eho-yhdistys vuodesta 2015 järjestää kilpailun Karjalan parhaasta etnokulttuurikeskuksesta. Kilpailun päätehtävänä on tasavallan maaseutu- ja kaupunkialueiden historiallisen ja kulttuurisen potentiaalin arvon lisääminen testaamalla uusia lähestymistapoja ja käytäntöä etnokulttuurisen perinnön parissa työskentelemiseen. Ensin täytyy sanoa, että viime vuonna EHOn järjestön toiminta oli aika aktiivinen. Meillä oli aika paljon tilaisuuksia sekä Petroskoissa että Karjalan tasavallan piirissä. Ja me matkustettiin aika paljon meidän niin kuin järjestön työntekijöiden kanssa. Ja täytyy sanoa, että me käytiin melko kaikissa etnokeskuksissa, jotka ovat sekä meidän jäseninä, niin noissa järjestöissä, jotka eivät vielä tullut niin kuin meidän jäseniksi. Paras etnokulttuurikeskus 2022 kilpailuun saapui 13 hakemusta etnokulttuuriperinnön parissa toimivilta organisaatioilta Belomorskin, Kalevalan, Karhumäen, Aunuksen, Äänisen, Rannan ja Prääsen piireistä sekä Kostamuksen ja Petroskoin kaupunkipiireistä. Hakemusten kokonaismäärästä yli puolet eli 7 hakemusta tuli järjestöiltä, jotka eivät ole EHO-yhdistyksen jäseniä. Tämä on perustavanlaatuinen ero aiempien paras etnokulttuurikeskuskilpailujen ehtoihin verrattuna, sillä yhdistys pyrki tällä kertaa tunnistamaan ja tutkimaan Karjalan tasavallan muiden etnokulttuurisia aiheita käsittelevien aloitteiden kokemuksia ja luomaan vuorovaikutusta ja yhteistyötä niiden kanssa. Tuomariston mukaan vuoden 2022 paras etnokulttuurikeskuskilpailun voittajiksi nousivat sarjassa paras etnokulttuuriprojekti Karjalan kulttuurin Viena seura Kostamuksesta ja sarjassa etninen läpimurto Karjalan kielen koti Prääsen kansallisen piirin Vieljärveltä. Myö Karjalan kielen kodi opimmo säilyttää, kehittää, popularisoida Karjalan kieltä, karjalaisen kulttuuroa ja meidän muine syvään ruodo. Pääruodoloi, päämääritelmi on juuri karjalan kieli. Da, opimme pysyä kielessä ympäri ja levittää tiedoloi karjalan kielessä. Ja myös tämä EHOn assotsiaatsen kautta yritämme levittää. Da, juuri minä sanoisin EHOn kivuoh. Meis karjalan kielen kodihniskoi suahak tiedää enemmän rahvastu. Vuoden 2022 parhaaksi etnokulttuurikeskukseksi tunnustettiin Prääsen kansallisen piirin etnokulttuurikeskus. Johtajana on Tatjana Seppänen. Ja täytyy sanoa, että he ovat aika aktiiviset nyt ja toiminta on aika aktiivinen ja aika paljon sekä tilaisuuksia että kaikenlaisia projekteja on järjestetty. Ja kyllä me onnittelemme heitä ja toivottavasti tämä toiminta jatkuu ja ne ovat edelleenkin aktiiviset. Meillä on sellainen niin kuin toivo. Karjalan paras etnokulttuurikeskus 2022 kilpailu järjestettiin osana interaktiivinen kotiseutuhistoria-hanketta presidentin apurahasäätiön tuella.